No niin, tämä onkin mielenkiintoista. Kiitos Jumalalle. Ainakin tämän paikan suhteen ainutlaatuista, että olet täällä. Tai myöskin minä olen täällä. Että silleen. Mutta Jumala on muutosten Jumala. Kunnia Jumalalle. Ja tämä Jumalan lupausten maa, niin se on sillä tavoin, että niin kuin Joosuallekin sanottiin, kun hän tuli siinä luvatun maan rajalle, että hän astuu nyt sille maaperälle, jossa Israel ei koskaan ennen astunut uskossa. Mihin paikkaan te jalkanne astutte, se on teidän oleva. Jumala on lupaukset kaikista rajoista, mutta Israelin piti astua valloittamaan ne rajat, kunnia Jumalalle. Ja se Israelin maa. Tosin he eivät kyllä ihan totelleet kaikessa ja siitä tuli sitten ongelmia ja näin. Mutta että Jumala vie meitä tällä tavalla ja se on oikeastaan ihan hyvä itsetutkiskelun paikka tämä kaikki, että meille tahtoo nämä huoneet ja paikat tulla kauhean tärkeiksi ja näin. Että semmoinen tuuletus on kuulkaa joskus ihan tarpeellista. Ihan oikeasti. Että meillä on vaikea luopua jostakin tottumuksista, tavoista ja näin. Ja silleen, ja näin. Mutta se, että kun Jumala kuljettaa meitä, niin Jumala yrittää saada meidät pois kaikesta totutusta ja semmoisista tavoista, jotka saattaa tulla meidän elämäämme ja näin. Että kun Pyhä Henki vaikuttaa meissä, niin hän vaikuttaa aina elämää ja voimaa ja rakkautta kunnia Jumalalle. Hän vaikuttaa sitä ollessaan nytkin meidän kanssamme täällä kunnia Jumalalle. Ja jos, kun täältä siirrytään nyt tuonne ihanaan suuntaan lähemmäksi kaupunkia ja lähemmäksi niitä uskomattomia ihmisiä, joilla on helpompi tulla sinne, kun on lähellä kaupunkia, niin kun me katsomme tätä hengen näkökulmasta, emmekä lihan näkökulmasta, niin me alamme kiittämään ja ylistämään siitä, mitä Jumala valmistaa. Kunnia Jumalalle. Ja se on hyvä, että tulee uutta ja outoa, tottumatonta. Kunnia Jumalalle. Kiitos Jumalalle. Ja näin. Avioliittokin se tulee huonoksi, kun tulee kaikki vaan totutuksi. Näin. Tässä valistelen näitä, kun tässä on tuossa näitä nuoriakin. Vähän aikaisemmin valistin, kunnia Jumalalle. Evankeliumin työssä itsekin olen semmoista, että mä en oikein ole niin kuin sillä tavoin jollekin niin kuin tottunut tähän työhön lihallisesti. Mutta, ja kun ei koskaan tiedä etukäteen, mitä, kuinka ja näin. Ja silleen, niin tässä on niin kuin silleen oppinut sitten sen armon suunnan. Se Jeesuksen läsnäolon tarpeellisuuden elämässänsä, Pyhän Hengen voiman, Jumalan sanan, kunnia Jumalalle. Kun minä muutin tuonne, missä asumme nykyään ja näin, kohta tulee 40 vuotta, 22 vuoden about kuluttua, niin muutin sinne ja kun menin työpaikalle ja näin, niin sanoin niille uusille työtovereille näin, että en kyllä yhtään tiedä kauanko olen, että voi olla kuukausi tai kaksi tai kolme. Mielessä oli paljon lyhyempi aika kuin mitä on tullut oltua siellä. Anteeksi, en tosiaan siellä työpaikassa, mutta siellä paikkakunnalla ja näin. Ja sitten en olisi koskaan uskonut, että se vierähtää näin pitkäksi. Mun toiveeni oli kyllä ihan oikeasti sitä, että Herra siirtää ties mihinkä lähetyskentälle ja kuinka ja näin. Mutta veipä semmoiseen paikkaan, josta on hyvä liikkua jopa ympäri Suomea, tuohon Tampereen, siitä on joka paikkaan niin kuin näin. Ja sitten vei semmoiseen kaupungin alueelle, jossa oli paljon ihmisiä. Oli Ylöjärve, oli Nokia, oli Pirkkalaa, Kangasalaa ja Lempäälää. Ja sitten itse kaupunki, tamperelaiset siellä, kunnia Jumalalle. Ja näin. Ja se oli mun työkenttäni sitten, kiitos Jumalalle. Ja se oli näin, että nyt kun viedään lähemmäksi kaupunkia, niin mä luulen, että se on jotakin mielenkiintoista edessä. Me rukoillaan herätystä, niin Jumala haluaisi tehdä antaa herätystä ja siirtää meille lähemmäksi tuota kansanjoukkoa, joka tuolla on pinottuna päällekkäin. Ne ainoastaan näin vaan, päällekkäin, kunnia Jumalalle. Tässä on nyt pakko, kun veljen kanssa keskusteltiin, että kyyneleet tulee, puhuttiin ihan kuin pyhelinot valmiit, niin täytyy nyt yrittää ehkäistä kaikin keinoin niitä. Kunnia Jumalalle.
Mutta se on aina, ihminen on erikoinen, että iän myötä niin. Monet muuttaa takaisin kotipaikkakunnalleensa ja näin. En mä sano, se on huono asia ja näin, mutta ja sitten joku vielä mahdollisimman lähelle hautausmaata. Se on ihan tosiasia. Se minusta kuvastaa hyvin toivottomuutta. Ajatelkaa, kun Abrahamille Jumala lupasi sen maan ja hän muuten meni sinne tietämättä, minne oli tuleva. En tiedä, mitä mielikuvituksessa liikkuu, kun Jumala on näin, että ehkä hän näki jotain kauhukuviakin, että siellä varmaan voi olla ties mitä ja kuinka, mutta sanotaan, että hän asui teltoissa. Hän siirtyi paikasta toiseen ja näin. Jotenkin, niin kuin, ja hebrealaiskirjassa sanotaan, otan sen tästä esille jopa, kun näin, hebrealaiskirjassa sanotaan näin. Täällä 11. luku, niin sanotaan tästä asiasta näin, niin hänen tuntemuksistansa sanotaan noin. Sanotaan näin, että 11.8. Uskon kautta oli Abraham kuulijainen, niin on tämäkin seurakunta uskon kautta kuulijainen. Ei siinä ole mitään poikkiteloista sanomista, ei nuputusta. Miksi Jumala? Vaan riemulla ottaa vastaan lupaukset. Se nyt on ihmeellistä, jos seurakunta on maansa myynyt, kun Jumala haluaa avata reitti. Eikö se tullut kauhealta? Ajattelen nyt isääkin, joka haluaa meille hyvää ja ne rukoilee siellä herätyksiä ja siunauksia. Ja minä haluaisin niitä antaa, mutta sitten ne täällä itkee. Eikö se isä oli kanssakin itkenyt siellä aina erämaassa monta kertaa? Ei, kyllä se näin on. Olen sanonut lapsille, nyt kun lapsenlapsia on ja näin, niin niille ja näin ja lapsille sanonut, että siitä tietää, että tulee vanhaksi, kun ei halua enää mitään uutta pistää suuhunsa ja syödä, kun ne kiukuttelee, ne haluaisi syödä jotakin uutta. Ja kaikki uusi tuntuu joskus olevan, tiedätkö, että se on vaan pakettia ja jauhelia kastiketta, heille kelpaa ja niin edespäin. Niin ne katsoo silmät pyöreänä, että mitä se tuo pappa oikein tarkoittaa, että onko heistä tulossa vanha näin nopeasti. Näin se on, kuulkaa, hengellisestikin, että ihminen voi väärällä tapaa alkaa niin kuin näivettymään ja kuivettumaan, josta Jumala ei halua, että tapahtuisi meidän elämässämme. Sen takia Raamattu puhuu siitä, että me uudistuisimme mielemme hengeltä etsiäksemme sitä maata, sitä lupausta, niitä asioita, joita Jumala antaa meille elämässä tässä hetkessä eteenpäin, kunnia Jumala. Ja sillä tavoin. Abrahamilla oli muuten tämä mieli, kun hän siellä meni, siis uskon kautta Abraham kuulijainen, kun hänet kutsuttiin lähtemään siihen maahan, jonka hän oli saava perinnöksi, ja hän lähti tietämättä, minne oli saapua. Uskon kautta hän eli muukalaisena lupauksen maassa. Abraham ei kuulkaan rakastunut niihin kiviin ja näihin. Jumala antoi jotain semmoista, mihinkä ei Abraham voinut niin kuin rakastua sillä tavalla. Ja kyllä se meilläkin on sillä tavalla, että olet joskus ottanut mieleen sen tontin tai omakotitalon, rakentanut sille, tai sitten ostanut valmiin omakotitalon ja näin. Kyllä me joudumme ne jättämään jossakin vaiheessa ennemmin tai myöhemmin. Sinne jää pöydille sulla ne muistot ja kuvat ja kaikki rakkaista läheisistä ja siitä, mitä sun, ne jää tänne kaikki. Ei niitä saa taivaaseen mukaan, yritäpä ottaa. Kyllä joku pistää arkkuihinsa näitä, pyytää pistämään sinne mukaansa kaikkia ja näin. Joku jotakin mitaleitakin, kun on saanut, niin sinne mukaan. Ei ne lämmitä siellä. Ja näin. Anteeksi, nyt ei tämä tarkoita, etteikö sulla ole, mutta varsinkin nykysukupolvet te huomanneet sen, että ei ne tahdo oikein selata vanhempia niitä albumeita. Ei niitä oikein kiinnosta enää. Vanhat hautajaiskuvat ne ilman muuta, että ensimmäisenä syrjää. (Tos)
Tätä on kulkoa elämä, tämä katoavaisuus inhimillisestikin. Ja ihan sen takia, että me oppisimme etsimään sitä suloisuutta, mikä tulee Jeesuksesta. Toimi Yrjöllä oli 80 päälle, kun hän oli eläkkeellä, sitaateissa oli täällä vielä, teki pitkän lähetystyön tuolla Kauko-Aasiassa siellä saarilla ja näin. Niin hän odotti vielä, että Jumala lähettää hänet. Ja oli pojalla, kuulkaa, Pyhän Hengen siunaus tai kunnia Jumala. Eikö se ole kiva tulla Suomeen viettämään eläkeläispäiviä lähetystyöstä ja sieltä? Veljellä palo vaan, että takaisin. Se on vähän niin kuin nuo, tiedättekö, että possukas, sika on semmoinen eläin, että jos navetta alkaa tai niiden suoja palamaan, ja sä ajat ne, tiedätkö, niin kuin tuota, sieltä pois, niin sitten on kova vahtiminen, ettei mene sinne palavaan, siis tilaan takaisin. Ne menee. Ja sit sinä, jos et sä jotain tee, se on niin hölmöä. Ja näin. Ja niin se varmaan tuntuu jonkun näkökulmasta, että joku 80-vuotias, tiedätkö vielä, halua. Minä en ole luovuttamassa missään tapauksessa. Ja Herra antaa mulle siihen voimaa, sen takia minä uskallan sanoa näin, niin minä, kunnia Jumalalle. Ja onhan tämä niin kuin yleisesti kaikista muistakin asioista irrottautuminen, joka tulee meille jopa uskon elämän esteeksi, riippuvaisuussuhteista ja niin edespäin kaikesta. Ja näin. Olisi hyvä varustautua, kun tässä on nyt näitä asioita ollut, että aviopuolissa esimerkiksi jommankumman meistä on lähdettävä ensin. Niin se vain on. Tämä uskon ystäväkin täältä, niin me lähdemme täältä, kun Jumala kutsuu. Usein me olemme semmoisia, että me peitämme näitä pelon aiheita ja syitä. Ja kun Pyhä Henki on annettu meille sitä varten, että me kohtaamme kaikki pelot ja vapaudumme niistä, että ne sido meitä väärällä tapaa ja vie mukanaansa. Ja silleen, niin Jumala haluaa, että me laskemme aina kustannukset, niin kuin Jeesus on, joka rakentaa hiekalle, tälle maailmallisuudelle, kaikelle sille elämänsä ja omalle lihalle ja elämisellensä, mutta joka rakentaa kalliolle, Kristus perustukselle, Kristus elämään, Jumalan suunnitelmaan, Jumalan laupeuteen ja rakkauteen, Jumalan voimaan, kunnia Herralle. Myrsky tulee. Ja sitä rakennusta pitää pystyssä se Kristuksen sisäinen elämä ja voima, kunnia Jumala. Ja kun tässä katsotaan näitä asioita, ja tuota noin, niin jos katsottaisiin 11. lukua, edellistä lukua ja niin edespäin, näin, niin, tuota noin, niin millaisissa vaikeuksissa Jumalan kansa on ollut? He ovat vieraita ja muukalaisia, heitä on kirjoitettu. Heitä on saattu rikki, heitä on häväisty, heitetty yhteiskunnan ulkopuolelle, niin kuin jossakin tuolla vainotusmaailma tapahtuu ja näin. Ei se oikein tunnu sitten sillä tavoin, tiedätkö, hauskalta ja näin. Mutta niin Abrahamikin tässä, otetaan tästä nyt eteenpäin vielä, näin. Ja niin kuin vierassa maassa asuen teltoissa Isakin ja Jaakobin kanssa, jotka ovat saman lupauksen perillisiä, sillä hän odotti sitä kaupunkia, jolla on perustukset, jotka ei muuten mätäne. On muuten sellainen kaupunki ja sellainen maa, joka on, ettei tarvitse enää muuttaa mihinkään. Ei tehdä muuttokuormia. Halleluja. Täältäkään ei tule mukaan edes vaatteekaan. Voi kauheita, nämä olisi siellä vielä. Aattele. Ja nämä ajatuksetkin, mitä meillä vielä liikkuu, nekin olisi siellä häiritsemässä. Ja kun siellä on se ongelma sitten, että kun siellä kaikki näkyy, siellä on kaikki avointa. Siellä on niin ihanaa, kun ajatukset näkyy. Ei ole mitään niin kuin tarvii miettiä, että mitä tuo ystävä tuossa niin kuin miettii. No muuten taivaallisia kaikki ajatukset, ettei tarvitse pelätä sitten, että voi ihan tuoda ajatuksensa julki kirkkaasti kiittää Jumalaa. Ja näin. Ja sillä tavoin, kunnia Jumalalle. Ja näin. Ja täällä sanotaan näin, että se odotti sitä kaupunkia perustuksia, jonka rakentaja oli luoja.
ja luoja on Jumala, kunnia Jumalalle. Tällä tavoin se elämä menee. Kyllä se, onko nähnyt matkaajia tuolla, niin näin, jotka on saaneet kyllänsä elämästä, niin kyllä, kuulkaa, Jumala vie meidät loppumetreilläkin ja haluaa itse kasvattaa niin, että meidän sydämemme on kiintynyt millään tavalla tähän maailmaan, eikä maailmallisuuteen. Niin kuin sanotaan vanhan liiton puolella, Esa, eikö sanota, että he nukkuivat pois elämästä kyllänsä saaneena. Se on tässä nyt. Ei kiinnosta enää, kuulkaa, uudet hienot huonekalut, eikä autot, eikä mitkään sellaiset uudet keksinnöt ja näin. Ne on kuin varjo vain. No niin, mä yritän vaan niin kuin teille antaa semmoista lohdutusta, että lähtee pois semmoinen turha kaiho ja kaipaus. Sitten voitte tietysti joskus muistella varovasti, ettei tule muuttohaluja takaisin. Mutta tämä kaikki kuvastaa meidän henkilökohtaista uskon elämäämme ja suhdetta Jumalan valtakuntaan, Jumalan sanaan ja siihen ja näin. Ja kyllä tämä on niin kuin kaikessa aina se kuoleman paikka, että joka kadottaa elämänsä minun tähteni, sanoo Jeesus, saa todellisen elämän. Ja näin. Ja sille ja näin. Eli tuota noin, niin se Jumalan suunnitelman tähden saamme hänen tahtonsa mukaisesti elää. Se on sitä siunausta. Ja tämä menneiden kanssa tekemisen oleminen, niin ja ikää tulee lisää, niin sen kyllä on vaara kasvaa. Olen huomannut sen, että kun keskustellaan, en mä uskaan, kun se on meidän iäkkäät. Ei sanota, kun nuoria on täällä. Näin. Mutta kyllä se vaan liikkuu paljon menneessä. Joskus miettii, että toivottavasti Jumala antaa niin tuoretta joka kerta, että nuo nuoretkin uskovasti viihtyy meidän seurassa, tiedät, siinä meidän ympärillä, kunnia Herralle. Ja kun Jumalalla ei ole muuta kuin tuoreita eväitä meille antaa, eilisillä emme enää mene ja eilisillä kokemuksilla eikä menneillä, vaan haluaa tässä ja nyt olla läsnä, kunnia Jumalalla. Kyllähän ne Jeesuksen opetus ihailevat temppeliä, katso Jeesus kuinka kauniit kivet. Täällä taitaa olla sementtiset seinät. No, patterit on ihan kivan näköisiä. Ja näin. Ja Jeesus antoi tylyn, sanoi, että tästä on jää kiveä kiven päälle. Ja Jeesuksella on muuten merkitykselliset ne kivet, vaan se, että Jumalan sekinä asui kansan keskellä. Että Jumala sai ilmentyä, kunnia Jumalalle. Ja nyt Jeesus on ollut meidän kanssamme täällä. Halleluja. Jeesus on ollut meidän kanssamme. Sehän tästä on tehnyt kaiken. Meillä on muuttumaton vapahtaja. Me astumme eteenpäin, niin mä voin kertoa teille, jos joku epäröitsee, mitä niin kuin tapahtuu. Sama Jeesus on, kuulkaa, sielläkin. Ja toivottavasti se tuo meihin semmoista hehkua, elää hänen tahtonsa mukaan, kunnia Jumalalle. Ja nyt mä vähän jonkin verran avaan näin, että tämä nyt ei ehkä ihan tasan ole sitä, mutta monta protestiliikettä on lähtenyt seurakunnista ja on perustettu uusi seurakunta, niin sanottu uusi seurakunta. Ja kun sitä seuraa sitten tätä uutta seurakuntaa, kun ne vie ne kaikki vanhat tavat sinne mukanaansa. Sä menet sinne 2 vuoden päästä ja vertaat, niin siellä on ihan samanlaista, mitä oli silloin, kun ne lähti. Moni saattaa syntyä ihan todellisestakin janosta, haluaisi ja näin. Enemmän Jumalalta ja uutta ja näin. Ja kyllä minä ajattelen näin, että Jumala haluaa, tiedättekö, antaa uutta nyt, jos koskaan. Ja mä luulen, että monella on toive, että minun elämästäni jää jotakin tämän mukana myöskin tänne, että kun me astumme tuonne, niin Jumalan tuore elämä saa vaikuttaa. Se on joskus, kun joulua edellä ja Yle-Suomessa tapana ja miksei juhannuksen näiden juhlapöydän, emännät
vouhkaa sen siivoamisen kanssa. Mä yritän sanoa, että joulun jälkeen se vasta kannattaa, eikä ennen joulua, kun kaikki lapsetkin tulee ja kaikki on sekaisinsa, niin minkä takia me tehdään niin kovin tässä, matot tampataan ja lumessa pyöritellään ja kaikkia semmoista hikoilla. Eikö tämä ihmiselämä ole aika kummallista? Ja näin. Mutta se on hyvä. Minäpä otan meille täältä, kun mainitsin tuosta, vai mainitsinko jo, mutta kolmas Mooseksen kirja, joka on pappien kirja. No, se on parempi nyt eikö loista tällä alueella, vaan ottaa vain Jumalan sanaa, koska se on sitä, joka on tarkoituksellista. Otan tästä esille, kun me astumme tuonne uuteen herätysliikkeeseen. Joka kestää Jeesuksen tulemukseen asti, eikö niin? Meidän täytyy tehdä myöskin tällaisia päätöksiä, ystävät rakkaat. Siunauksiin näiden meidän tehdä päätöksiä, ei ne tule itsestäänsä meidän elämäämme. Jumala haluaa, että me haluamme, me haluamme, me haluamme, me haluamme. Se on kas, kun emäntä kattaa kahvepöydän vieraalle, jos on oikein pliisu vieras, joka katsoo vähän siihen silmään, niin että mitenkään toi noikin on paistettu, näyttää vähän kyseenalaisen näköiseltä, ainakin hänen silmään. Emännän silmään ne voi näyttää kovinkin ihanilta. Niin ei se ole kuule emännällä ja isännällä helppoa. Ainakaan leipurilla. Parastaan on laittanut liikkeelle. Kun Jumala laittaa parasta liikkeelle, niin se on tosi parasta. Halatkaa intohimoisesti elävän Jumalan tekoa ja hänen läsnäoloansa. Oikein täristen tullaan tiedätty, kun siinä odotetaan Herraa kuin pienessä täpinässä, kun pienet lapset ennen kuusi juhlaa. Ihan uudella asenteella lähdetään liikkeelle. No täällä lukee näin. Ja sillä tavalla liittyen tuohon kerroin, että näitä uusia perustetaan. Näin myöskin, mutta ihan tähänkin. Tässä sanotaan näin, mä en lue pitkiä, enkä täällä lukea muuten tuota noin niin. Sanotaan tässä Moosekselle, Jumala puhuu Moosekselle sanoen, ota Aaron ja hänen poikansa, ensimmäistä jakeessa 8. luku tai toinen jae tässä minun Raamatussa merkittynä. Ja näin, ota Aaron ja hänen poikansa ynnä Herran vaatteensa ja voitteluöljy sekä syntiuhri mullikka ja ne kaksi oinasta ja kori, jossa happamattomat leivät ovat. Ja kokoa kaikki seurakunta ilmestysmajan oven eteen. Se oli se tilanne, jossa Jumala halusi ilmestyä kansalle. Ilmestysmaja, Jumalan läsnäolo, uhrit, veri, voiteluöljy, jolla voideltiin Aaron, siis joka kuvaa Jeesusta, mutta myöskin Aaronin pojat eli seurakunta, kunnia Jumalalle. Ja näin. No sitten sanotaan, Mooses teki niin kuin Herra oli häntä käskenyt ja seurakunta kokoontui ilmestysmajan oven eteen. Mooses teki niin kuin Herra oli käskenyt. Mä osaan huutaa, mutta haluaisin. Mooses teki niin kuin Herra oli käskenyt, piste. Nyt jos tähän asti on vähän lipsunut, niin ei saa enää lipsua, kun mennään tuonne. Me päätämme tänä iltana tehdä, mitä Herra on käskenyt sanassaan seurakunnalle. Piste. Tuntuu muuten hyvältä, kun seurakunta. Tämä on vähän samanlainen tilanne kuin Israelilläkin oli siellä Siinain vuorella. Jumala kysyi, tahdotteko tehdä hänen tahtonsa, kun hän toi käskyt esille. Ja pojathan leveällä suulla, oikein valtavan leveällä suulla, taisi vähän sisarekin olla mukana, että Herra, anna tulla, me teemme kaiken.
voi niitä poloisia israelaisia, mun käy sääliksi aina, kun mä tuon tilanteen näin. Siinä on muuten semmoinenkin juttu, haluan sanoa ihan välikaneettina näin, että tänä aikana syytetään, että vanhasta liitosta kivittämisestä ja kaikista. Ja näin. No uskomattomat. Ja tyrmäävät evankeliumia. Tiedättekö, että mikä siinä oli kysymyksessä, sitä annettu pakanoille, mutta Israelin kansa otti sen Jumalalta kansakuntansa säädökseksi. Heille kelpasi se, tämä on Jumala, me otamme tämän. Ja se oli vanhuskas säädös. Sen verran haluan sanoa, että miksi murhamiehet kivitettiin. Tänä aikana, kun on tämä humaani aika. Mitä sinä ajattelet, kun Suomessakin päästetään vankilassa näitä murhamiehiä ja naisia? Ne on jo viikon päästä takaisin siellä sen takia, että ne on taas tehneet jollekin saman veriteon. Oliko se koskaan miettinyt syvällisemmin näitä asioita? Hänet päästetään taas joidenkin aikojen kuluttua sieltä pois, vaikka hyvän käytöksen tähden. Taas menee ehkä 2-3 kuukautta. Sama veitsi heiluu taas. Kumpi nyt on parempi asia se, että tällainen ihminen, joka on sillä tavoin sortunut pahuuden voimia valtojen alle, että hän saa kuoleman tuomion kuin ne 2-3 syytöntä? Jäisi surmaamat. Kyllä, siinä on rakkauden laki ihan varmasti, kun puhutaan lainalla olemisesta. Toki siellä oli sitten, kun vahingossa jonkun surmasi, tapahtui onnettomuus. Se oli turvakaupungit näille. Ja niiden tuli paeta turvakaupunkiin, etteivät joutuisi tähän kuolemantuomion alle. Näin. Näin me menemme. Toivottavasti nyt ymmärrät, että uskomattomat sulle sanoo, niin sano, ei se ole suomalaisille tarkoitettu. Sitä paitsi israelit itse halusit sen kansalliseksi laiksi. Niin ne siellä lupas. Onko siinä mitään sanottavaa sitten? Siinä oli ihmistä suojeleva laissa muoto, kaikella tapaa. Saattaa tuntua nykyihmisestä vähän sillä tavoin ahdistavalta, mutta kyllä se vaan lähimmäisen rakkauden laki oli sekin, kunnia Jumalalle. Mutta eikä Suomen kansa ole sen lain niin kuin alla. Tosin me olemme määrittäneet Raamatun lakeja elämäämme täällä ja myöskin ne tuottaa meille oman tuomionsa, se on ihan varma asia. Että joka tietää tehdä, mikä on oikea tee, niin se on hänelle synniksi, sanotaan Raamatussa. Ja näin. Mutta toivottavasti nyt niin kuin asia valkeni vähän paremmin. Näin, kun ne on uskomattomat, on aika kummallisia ihmisiä, kun ne pitää tyrmätä evankelmia Jumalan sanan, mutta ei se mene niin. Kunnia Jumalalle. Täytyy olla rangaistuksen pelko, joka estää, tiedättekö, tekemästä mielettömiä asioita. No, Uudessa liitossa me puhumme sitten tästä pelastuksesta. Jeesus pelastaa ja Jeesus voi pelastaa nämä murhamiehetkin ja tiedämme näitä todistuksia, jotka on. Ja Jumala voi antaa uuden sydämen, koska nyt on siihen aikaan ei saanut uusia sydämiä sillä tavoin, kun nyt Uudessa liitossa saa uuden sydämen ja elämän kunnia Jumalalle. Kun Kristuksen ristin tähden tuli ihan uusi juttu. Aamen. Jumala tulee ihmisen sydämeen, puhdistaa sen, antaa oman rakkautensa ja voimansa. Silloin häviää halut heilutella puukkoa ja voi kun vielä tässä kieltäkin se teissä pois. Uskovaisuus olisi valtavan iloisempia. Ja on näin. Mutta palataan siihen. Näin oli Jumala käskenyt. Aamen.
Ja täällä kun edelleen luemme eteenpäin, täällä sanotaan sillä tavoin näin, että kuudessa jäi, kun silloin Mooseksen siis se Aaron ota itsellesi härkävasikka syntiuhri oinas polttouhriksi edettiin niin kuin siinä tilanteessa, jolloin heistä tuli Jumalan edessä pappeja sinne ja näin. Niin tässä jatketaan sitten näin. Ja Mooses puhui. Ja puhui Israelille, se sanoi, ottakaa kauris syntiuhriksi vasikka, karitsa, molemmat vuoden vanhoja virheettömän polttouhriksi, kunnia Jumalalle. Ja näin. Sanotaan näin, että eteenpäin, ruokauhrit ja niin edespäin. He toivat, mitä Mooses oli käskenyt ilmestysmajan edustalle. Koko seurakunta astui esiin ja asettui Herran eteen. Seurakunta osallistui juuri sillä tavalla, kun Jumala oli Moosekselle puhunut, ja Mooses puhui seurakunnalla, kunnia Jumalalle. Seurakunta lähti seuraamaan kunnia Herralle. Ja täällä tulee ilmi se koko ajan, että kaikki tehtiin tarkoin Herran käskyn mukaan. Ja näin. Ja nyt me etenemme tässä näin. Kun tämä oli kaikki oli tehty niin kuin Herra oli sanonut. Amen. Tässä sanotaan 9. luvun tässä näin vielä meille. 21 näin. Ja sanotaan, että Aaron toimitti Herran edessä niin kuin Mooses oli käskenyt. Kunnia Jumalalle. Niin kuin Jumalalle Moosekselle puhunut, niin Aaron teki. Ja näin. Se kuvaa hyvin voimakkaasti Jeesusta, meidän Herraamme, joka toteutti Jumalan tahdon täydellisesti. Mutta sitten kerrotaan tämän jälkeen, Mooses ja Aaron menee ilmestysmajaan kunnia Jumalalle. Sinne he menevät kunnia Jumalalle. He tulevat takaisin sieltä Jumalan edestä ja läsnäolosta sillä tavalla. Ja ne kohottaa käteensä siunatakseen Israelin kansaa. Ja kun kaikki oli tehty niin kuin Jumala oli käskenyt, Jumalan tuli lankesi. Jumala ilmestyi kansalle. Pyhä henki vaikutti. Halleluja. Ja nyt meillä tämä on hyvä olla tämä päätös, tiedättekö, että me teemme kaiken, mitä Herran sana sanoo. Aamen. Ja tiedättekö, että tämän jälkeen, kun esimerkiksi opetuslapset olivat niin kuin Jeesuksen lähetys jähyväis puheessa, että te olette puhtaat jo sen sanan tähden, jonka minä olen puhunut teille. He olivat saaneet Jeesukselta sanan elämäänsä. Eivät ymmärtäneet sitä varmasti kaikkea, mutta Jeesus oli puhunut ja Pyhä Henki oli valmiina sitten tulemaan ja toteuttamaan sen heissä. Sitten nämä 120 oli koolla, nyt on helluntaipäivä lähellä. Olivat koolla, kaikki oli niin kuin Herra oli käskenyt, niin kuin Jeesus oli käskenyt. Älkää lähtekö ennen kuin puetaan voima. Nämä hienot asiat, mitä olette näin tapahtuneet, sairaat parantuvat. Ihmisiä tulee Jumalan valtakunnan sisälle. Niitä tulee sisälle. Ja ainoa, joka voi tuoda ne sisälle, on Pyhän Hengen voitelu ja täyteys. Ja jos me pidämme tämästä huolen, että me teemme mitä Herra on käskenyt, tämä on nyt tämmöistä voimakasta, mutta uskon, että me tarvitsemme sitä. Amen. Niin helluntaipäivä tulee meille varmasti, on tänään tässä ja nyt ja siellä. Esakin taputti Jeesukselle. On puhetta, on todistusta, on Raamatun lukua ja kaikkea sitä. Mutta on toinen asia, kun Pyhä Henki voitelee, ystävät, amen. Jeesuksesta sanottiin, kun hän puhui, hänen sanoissaan oli voima, voima, voima. Voima. Sinä tiedät ja koet elävää uskovainen kokee aina sen, että jos puhuja tai todistaja puhuu Pyhässä Hengessä, tai hän puhuu vaan kertoilee niin kuin juttuja kerrotaan. Ihan kiva kuulla. Mutta kun Jumalan Pyhä Henki voitelee, sinä on kosketus, sinä on voima.
Siinä on usko. Siinä se synnyttää uskoa. Se synnyttää Jumalan todellisuutta meidän keskellemme, kunnia Jumalalle. Ajatelkaa, meillä on edessämme se, mitä näemme, ja kun helluntaipäivä on tullut, kun sä luet sitten eteenpäin. Se on, kuulkaa, valmiina. Tämä muuttuu mielenkiintoiseksi. Nyt kaikki haluaa muuttaa sinne. Äläkä päästä sielun vihollista sydämesi sanomaan, tämä ei toimi, tämä jatkuu vanhana systeeminä määtyllä tavalla. Täällä on uudistuksen kaipaavia ihmisiä. Me näemme tämän maailman myrsky ja kaiken. Me tarvitaan Jumalan taivasta, precis. Ja sitten me opetellaan kaikki kiittämään Jeesusta siellä. Kun ei täällä tunnu millään se kielen kanta irtoamaan Jumalan kunniaksi, niin siellä ainakin sitten pitää oikein pääsy lippu sisälle, että täytyy opella sanoa kiitos Jeesus. Tämä tarkoittaa uskovia ja uskomattomia, mutta kyllä nekin saa. Me tulemme kiitoksella sisään siihen, että Jeesus Kristus palvelee meitä siellä, palvelee tänä iltana. Sillä tavalla tullaan Jumalan eteen, niin Raamattu sanoo. Ja nyt tämä on Herran käsky. Jos me toimimme sen mukaan, niin Jumalan kirkkaus ilmestyy ja antaa meille voimaa. Ei minusta, ei tämä, en minä ymmärrä, ei tämä evankeli mitään vaikeata ole. Se on niin yksinkertaista, että ei tahdo millään uskoa sitä. Että näinkö se vaan tapahtuu? Meitä on pelastettukin ilmaiseksi. Yksi henkilö on maksanut hinnan. Yksi persoona on maksanut hinnan. Vapaaehtoisesti hän tuli. Vapaaehtoisesti. Meistä harva lähtee ainakaan lihassa vapaaehtoisesti elämän kurjiin tilanteisiin ja olosuhteisiin. Missä on surua, murhetta ja katkeruutta ja menetystä. Mutta Jeesus tuli isän kirkkaudesta. Voi mikä rakkaus, minun tähteni ja sinun tähtesi. Sä et voi olla rakastumatta Jeesukseen, kun pyhä henki vaikuttaa sinussa. Amen. Sen takia me emme rakasta Jeesusta, koska Raamatun mukaan pyhä henki ottaa Jeesuksen omasta ja kirkastaa Jeesuksen. Kun meillä on pyhä henken toiminta tai vaikutus on laiminlyönty elämässämme. Raamattu sanoo, että Jumala on ensin rakastanut meitä, Johannes kirjassaan sanoo, sitten me rakastamme, aamen. Jos emme koe Jumalan rakkautta, jos sä kerjäät sitä ihmisiltä ja ihmisten tunteista, ajatuksista, ihmisten säälistä ja siitä, sä et pääse tuntemaan sitä rakkautta, joka vie sinun elämässäsi sinua eteenpäin silloin, kun sä olet yksin ja hyljättynäkin, sairaana. Vastoinkäymisten keskellä. Se on Kristus Jeesus. Minäkin olen käynyt sellaisia kouluja omalla tavallani, ei ole mitään kerskaamista. Mutta tiedättekö, että kun minulla on asioita, ja niitä on paljon aina ylivoimaisia, niin kuin tämäkin ilta, niin minä kaipaan aina Jumalaa. Minä kaipaan Jeesusta. Minua ei kiinnosta inhimillinen lohdutus. Anteeksi vain. Minä kaipaan Jeesusta. Hänen lohdutustansa. Jumalan lohdutusta. Raamattu puhuu niin paljon, että voisimme oikein imeä hänen lohdutuksensa rinnoista, kun meillä on vaikeaa Jesajan kirjan mukaisesti. Tulla Jumalassa lohdutetuksi, niin sä löydät elämääsi sen lohdutuksen, joka tyydyttää sinusta, sinut. Amen. Olkoon sun elämäsi mitä tahansa, olet tästä hetkellä taaksepäin, mutta jos Jumalan lohdutus tulee, se pyyhkii kaikki unohduksiin asti Jeesuksen veren evankelmin kautta, kunnia Herralle. Ja siitä vastaa muuten pyhä henki, en minä. Jumalan sana. Kiitos Jumalalle. En tiedä, koet sä minkälaista innoitusta, mutta
tämä on paljolti, mitä puhun, niin mun omasta elämästäni. Tänäänkin ollut kahdessa kokouksessa ennen tätä palvelemassa. Kello 11 tuolla Somerolla ja kello 15 jälkeen tuolla Lopella. Ja sitten täällä Resukka vielä riehuu. Mä oon ihan hirvitti. Tulee mieleen, että Esa huijas minut tänne. Raadeltavaksi. Mutta Jumala onneksi on minunkin kanssani. Älkää ymmärtä sitä nyt väärin, ei saa semmoista pahaa minulle toivoa, eikä minäkään, eikä täällä muutkaan Juhat ja niin edespäin kuin herra. Vai onko se näin? Hyvä, kiitos Jumalalle. Näin. No, minut on vapautettu nyt. Mutta että sinä saat kohdata Kristuksen kaikella tavalla, hän tyydyttää sun elämäsi, on sinun voimasi, on sinun näin lähteesi. Minä otan täältä vielä Luukkaasta 16:16, voit sen kotonakin lukea, koska se on helppo muistaa. Luukas 16:16. Täällä on valtava sanoma tässä näin. Yhdessä ainoassa kohtaa tulee valtavan vapauttava sanoma. Tässä sanotaan 16:16. Laki ja profeetat olivat Johannekseen asti. Niin, sitten jatkuu näin. Ai mitä ihanaa. Laki ja profeetat olivat Johannekseen asti. Siitä lähtien julistetaan Jumalan valtakuntaa. Ystäväni, tiedätkö mitä se tarkoittaa? Täällä on Jumalan valtakunta meidän keskellä. Läsnä olevana muutosvoimana. Kristuksen, meidän Herramme ja vapahtajamme läsnäolon. Hän sanoo, että siellä missä kaksi on koolla, niin siinä hän on meidän keskellämme. Amen. Hänen valtakuntansa on täällä läsnä kaikkena niinä ominaisuuksina, mitä sä näet evankeliumissa ja alkuseurakunnan päivistä lähtien kaikkena tähän päivään asti, kunnia Jumalalla. Hänen valtakuntansa, hänen voimansa, joka kukistaa synnin, ihmisen sisäisen, syntisen, ihmisen syyllisyyden, kaiken pelon, kaiken ahdistuksen. Hän on kaiken voittajana täällä meidän kanssamme. Hän julisti vanhurskautta ja rauhaa ja hänen sanoissa on voima, kun hän sanoo, minä sanon sinulle, sinun syntisi on anteeksi annettu tässä ja nyt, amen. Hänessä on voima meille kaikkeen Jeesuksessa Kristuksessa. Jumala tarjosi omaa rakkautensa ja voiman lähdettä syntisille Golgata ristin kautta, Jeesuksen ylösnousemuksen kautta. Aamen, kunnia Jumalalle. Sen takia Paavali sanoo niin rohkeasti, että kaikki minä voin hänessä. Minäkin voin sanoa, että kaikki haasteet minä voin vastaanottaa hänessä. Itsestäni minä sorrun, jos minä otan ne vastaan. No sen minä kyllä opinkin sitten tuossa matkan varrella, että minä en tee mitään lupauksia Jumalalle. Ennen kuin mä haen takuun siihen ensin häneltä itseltänsä. Moni meistä ei hae sitä takuuta hänen itseltänsä, hänen sanastansa ja sitten saattaa käydä vähän köpelösti. Pitäisi vähän oppiakin. Ja sanon Jumalalle näitä kyllä, mulla on iso mutta tässä. Sun pitää olla mun kanssani ja vaikuttaa minussa. Minä en lähde liikkeelle ilman sinun armoasi, sinun voimaasi. Äläkä sinäkään tänään lähde liikkeelle täältä ilman Jumalan armoa ja voimaa. Menet sitten millaisiin olosuhteisiin tahansa, niin Jumala on voimakkaampi kuin ne olosuhteet. Jeesus on voimakkaampi. Minä luen Efesolaiskirjeestä tästä meille tästä, että Jeesus on voimakkaampi. Tämä rakas Paavalin veli oli semmoinen, että hän osasi kyllä riemuita tästä Jumalan voimasta ja rakkaudesta.
Mä oon aina iloinen tuosta veljestä, joka oli niin tota noin, niin sillä tavoin syntinen mahdoton Jumala, että hänessä ei ole mitään hyvää, ei ole mitään irroteltavaa. Sen, minkä hän laissa toteutti, oli variseus siinä. Sen hän luki roskaksi tuon Jeesuksen tuntemisen kautta. Ja sitten hän sanoi niin, että ei hän pysty sanoja sanomaan, jos ei Jumala anna sellaisia sanoja tässä ja nyt. Jos Paavali tässä, niin hän sanoisi tänäänkin saman, rukoilkaa minun puolestani, kun minä suuni avaan, että Jumala antaisi minulle oikeat sanat. Hän oli riippuvainen Jumalan valtakunnasta, Jeesuksen elämästä ja läsnäolosta. Että älä sinä kurja ihminen siellä kurjuuttasi paru. Sinulla on olemassa voima Jeesukselta, Jumalan taivaasta ja minulle ja seurakunnalle. Joku voi innostua kirjaimesta ja tutkia alkukielen syvyyksiä myöleä teologisesti ja näin. Ei minä pidä sitä huonoa asiaa, että alkukieltä, minäkin joutun tarkistamaan joskus asioita. Mutta jos ei ole sitä voimaa ja sen läsnäoloa, kunnia Jumalaan. Ja Paavali puhuu tästä näin. Hän sanoo näin täällä, että 15 jae ensimmäinen luku Efesolaiskirjeellä. Joo, sitten hän sanoo näin, että sen tähden kun kuulin sitä uskosta, joka teillä hämeenlinnaisia uskovilla, on mulla kummallinen käännös, mutta niin tässä varmaan lukee. Se sukupolvi on kuollut, jolka tämä alunpitäen tuli. Näin. Teillä on Herrassa Jeesuksessa ja teidän rakkaudestanne kaikkia pyhiä kohtaan. Voi kun se on vanaattinen tämä Jumalan rakkaus. Voi kun mä sain sen kokea, monta kertaa kertonut. Silloin meni raja-aidat rikki uskovien suhteen. Minun puoleltani meni. Mehän vastaamme aina omasta elämästämme ja kannamme sen hedelmiä. Mutta se oli niin valtava, kun Kristus tuli minun rakastamaan ihmisiä. Syntisiä uskonveliä, sisaria, puolueettomasti, ehdottomasti, riippumatta heidän hengellisestä kasvustaan, suhtautuuko ne minuun myönteisesti tai negatiivisesti. Tämä on sitä Jumalan rakkautta, jota sinä ystäväni kaipaat, joka etsit ihmisiltä suosiota ja että sinusta välitettäisiin. Tämä on se rakkaus, joka on uskovilla ainutlaatuista, niin että kun ihminen tulee tällaiseen yhteyteen, hän on olla sinä iankaikkisesti. No niin, nyt tulee näitä Herran käskyjä sitten. En minäkään lakkaa kiittämästä teidän tähtenne, kun muistelen teitä rukouksissa. Paavali ei lakannut kiittämästä. Niin minäkin yleensä teitä muistan tuolla ja monia muita Suomessa olevia pyhiä. Omaa perhettäni kiitoksen kanssa. En minä halua nurista heidän virheistään Jumalalle Jeesukselle. En minä halua Jumalaa kiusata heidän teoillansa, kun minä näen, ne on kaikki ristille lyöty Jeesuksessa Kristuksessa. Minä kiitän ja ylistän, mitä Jeesus tekee pelastaakseen heidät kaikesta. Siellä muuten sanotaan siellä Juudan kirjeessä, en ota esille, mutta voit lukea. Siellä puhutaan meistä lopun ajan ihmisistä ja siellä sanotaan aika kurja arvio, kun siellä sanotaan, he ovat kohtalonsa nurkujia. Kohtalonsa nurkujia. No kun mulla on semmoinen isä ja äiti, mulla on lapsuus semmoista ja tämmöistä ja sitten vielä tämä seurakunnankin ihmiset. Kyllä minä olen onneton ihminen. Miten voi yhdelle ihmiselle tulla? Vielä tulin uskoonkin ja sitten tulin tämmöiseen joukkoon. Näen vähän siellä virhettä tuolla täällä. Muutakin kuin muistivirhettä. Kohtalonsa nurkuja. Etän sinä ole sellainen. Israelin kansahan teki sitä. Ja lopulta Jumala pisti heidät sinne erämaahan kuolemaan sen sukupolven.
No tämä on nyt on vaan hurjan tuntusta, ei kokea, ainakin mun mielestä. Onko sulla jotakin nurkumista? Eikö Jumala ole tehnyt kaikkia sinun ja minun puolestani valmiiksi? Olkoon se myrskyssä ja mikä tahansa. Niin kolkataan palsami, kuulkaa, riittää kantamaan. Ja usein täällä on monta uskovaa ystävää, jotka voi sanoa, tuo verenvoima on kantanut, pyhä hengen rakkaus. Olen uskossa sen takia täällä tänään, että Jeesus Kristus ja Jumalan sanan lupaukset ja pyhä henki on pitäneet minua pystyssä, en minä vaan Kristus. Jumalan oma elämä meidän keskellämme pyhässä hengessä. Kunnia Jumalalle. Joo. Olisin varmaan pitänyt itseänsä väsyttää niin paljon, että koettanut sitten seuraukset ja minä itse. Sanotaan näin. Näin, en minä lakkaa kiittämästä teidän tähtenne, kun muistelen teitä rukouksissani. Siis tämä on Jumalan valtakuntaa, läsnäoloa, mitä minä nyt tässä tuon, tai uskon, että pyhä henki antaa. Näin, muistelen teitä rukouksen. Anoin, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan. Se oli Paavalilla kipu sydämessä, että pyhä henki voisi vallata ja näyttää meille Jeesusta niin voimakkaasti. Niin voimakkaasti elämäämme, että meille tulee niitä vastoinkäymisiä, mutta ei ne ole niin vaarallisia monta kertaa, kun tulee oikein kauhea myötämäki. Se on vähän näille, jotka tästä moottoripyöräjutustakin kiinnostuu. Ja en nyt nimeä henkilöitä sen enempää pitemmälle. Ja muutenkin ostavat jonkun sporttisen auton, niin niiden pitää päästä kokemaan se, että on oikein intohimo. Polttaa kumia. Että Jumala antaisi meille kirkkauden, teille viisaan ilmestyksen hengen hänen tuntemisessansa, valaisisi teidän sydämemme silmät. On olemassa sydämen silmät, jotka näkevät Jumala. Sinulla jokaisella uskovalla pitäisi olla sydämen silmät. Meissä on kaksi ihmistä, on vanha ihminen, sitten on uusi syntynyt silloin sinuun, kun sä uudesti synnyt. Ja pyhä henki virkistää tätä uutta ihmistä näkemään sinussa aivan jotain ihmeellistä sydämenne. Ja valaisitte, tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teille kutsunut, kuinka suuri hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhinsänsä. Ja jatkuu näin. Mikä hänen voimansa ylenpalttinen suuruus meitä kohtaan, joka uskoamme sen hänen väkevyytensä voiman vaikutukseen mukaan, jonka hän vaikutti Kristuksessa. Mikä mieletön voima, Paavali julistaisi meillekin tänään, mikä mieletön voima on teille, rakkaat ystävät ja veljet. Tulee millaiset koettelut, millainen tulevaisuus odottaakin taisteluineensa. Teillä on jotakin, joka on enemmän, amen. Ja ne kaikki koettelemukset vaan tulee kirkastamaan teille sen rakkauden ja voiman. Vasta tuulissa me emme noja tulta vasten, vaan me nojaamme Jeesusta vasten. Kunnia Jumalalle. On tämä evankeliumi. Ylenpalttinen suuruus, Jumalan valtakunnan läsnäolo tässä. Sanotaan, että hän vaikutti Kristuksessa, kun herätti hänet kuolleista, asetti hänet oikealle puolelle taivaissa. Siis tämä voima nosti Jeesuksen, herätti kuolleista. Jeesus kuoli meidän syntiemme tähden uhrina. Mutta sitten tuli tämä mieletön voima, joka nosti hänet kuolleista meidän hyväksemme. Perkele oli voimaton siellä. Hän oli sitonut ihmiset synnin kautta oman valtansa alle. Mutta sitten tuli Jeesus, Jumalan poika. Tuli ja antoi itsensä syntisen paikalle ristille. Halleluja.
Hän otti kaikki, meidän virheet ja synnit ja erheet ja kaikki, pienet murusekin, rypyt kasvoilta, kaiken elämän tuoman kurjuuden muodon. Hän otti sairauksinensa kaikkinensa. Hän meni ristille ja kun sinä näet itsesi siellä hänen kanssansa, se oli suunnaton voima, joka meidät sieltä nosti. Eikä siellä olisi jäänyt yhtään mitään meille. Siellä puhuttiin tuolla, että laki ja profeetat olivat Johannekseen asti. Saatanahan hallitsi määtyä tavalla Jumalan lain kautta. Syyttäjä tuli, että sinä pystyt pitämään. Taas rikoit. Oli tosin uhritiekin siellä olemassa, mitä luimme. Mutta nämä on valtavia totuuksia ja asioita, jotka meidän elämäämme varten on voimassa julistettu ja voimassa olevana tällä hetkellä täällä nyt. Siksi saat kiittää muutoksesta. Minä kiitän rakkaiteni kohden Jumalan voimasta, joka vaikuttaa heissä rukouksissa. Aamen. Minä ymmärrän Jumalan valtakunnan. Jumalan valtakunnassa ei rukous ole enää sanojen hokemista. Se ei ole sitä, mitä näet siellä länsimuurilla, kun siellä nämä uskonnolliset juutalaiset, pyhät miehet, rukouskirjoinensa on, joita on 100 000, 2 000 vuottakin sitten kirjoitettuja rukouksia. Ja niitä ne siellä lukee, näin ja kumartaa, näin. Ei niillä ole mitään suhdetta itsellä Jumala, mutta näin ne tekee. Ja sitten ne oikein, siis meillä on se tapa, että me ahkeroimme oikein, kun minä tarpeeksi papataan Jumalalle, otan vielä kavereita mukaan, niin tapahtuu. Tämä on monta kertaa oman voiman, minä väitän, ota sitä niin itsellesi, että sinun rukouselämäsi olisi näin, mutta saattaa olla. Minun rukoukseni, elämäni perustuu Jumalan voimaan. Mä olen väsynyt ihminen ihmisenä. En puhu tätä sillä tavalla, että se oli jotenkin niin kuin, että teidän pitäisi niin kuin ajatella, Jukka tarvitsee nyt jotakin piristystä. Minä puhun, että mä olen lihan puolelta, hengen puolelta, minä olen valtavaa virkeä tänäänkin. Haluan osoittaa se, että mitä pyhä hengen voima on ja rakkaus meissä, Kristus meissä. Ja sinun masentava tilasi ei muutu muuten kuin tämän pyhän hengen voiman kautta. Voit sä saada jostakin helpotusta, terapiasta tai jostakin, mutta jos haluat saada voittoelämän, se on Kristuksessa, Jeesuksessa, hänen voimassaan, hänen yhteydessä, rakkaudessaan. Tässä ja nyt. Ei huomenna. Saatana sanoo, että huomenna, yli huomenna, sitten. Mutta älä vain nyt kuuntele. Että tuo suunnaton Jumala voisi olla mulle tällainen. Jumala haluaa tehdä seurakunnasta, kuulkaa yrttitarha. Siellä puhutaan Raamatusta siitäkin. Jumalan puutarhassa on, kuulkaa kaikille, lääkkeet ja voima ja elämä. Terveellinen elämä. Kunnia Jumalalle. Näin. Ja sitten sanotaan näin, kun oli puhetta näin tuosta näin voimasta ja tästä vallasta, jonka hän vaikutti Kristuksessa, kun hän herätti hänet kuolleista, asetti hänet oikealle puolelle taivaissa. Korkeammalle kaikkea hallitusta ja valtaa, voimaa ja herrautta, jokaista nimeä, mitä mainitaan, ei ainoastaan tässä maailman ajassa, vaan tulevassa. Meidän Herramme on voittaja. Ei ole henkivaltoja, ei voimia, ei olosuhteita, ei mitään. Meidän Jeesuksemme on voittaja. Amen. Jeesus on Petri voittaja. Amen. Saa levosta käsi hengittää. Oikein hengähtää syvään kiitollisella mielellä henkeensä ottaa taivaallista mannaa. Ajatelkaa, ei mitään valtaa ja voimaa.
Älä nyt pelkää niitä pimeyden voimia, eikä ajattele ja muita semmoisia asioita. Ei sota eikä mikään. Ei mikään ne pimeät asiat, mikä tässä maailmassa vallitsee ja saa aikaan paniikkia ja kuria ihmiskohtaloita. Ja Jumala voi ne kurjakki ihmiskohtalot muuttaa. Ehkä joskus tulee mieleen itsellekin, että olenko mä liiankin itse keskeinen tässä määrätyllä tavalla. Kun ajattelee kuria ihmisiä tuolla. Eikö minun pitäisi ehkä enemmän kysyä, Herra, puheja vaateta minua näitä ystäviä varten. Vaateta Jeesus. Vaateta niillä sanoilla. Vaateta Jeesus, puhu. En minä ole tyytyväinen tähän tilanteeseen. Me saamme olla onnellisia levosta käsin, koska Jumala armo kasvattaa. Mutta on hieno nähdä sekin puoli, että Jumalalla antaa meille enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Tässä mielessä, kuulkaa, mennään eteenpäin. Isällä on antaa enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Ja nyt ei passivoiduta, ei passivoiduta, vaan todella lähdet innokkaasti liikkeelle. Ja myöskin haluat olla Jumalan kanavana. Me tarvitaan toinen toisiamme täällä yhtä ystävää, joka olisi turhis meidän keskellä meitä nyt eikä tulevaisuudessa. Se on tärkeää Jumalalle, se on tärkeää meille, koska me tarvitaan sitä, mitä Pyhä Henki sinun kauttasi tuo seurakunnan keskelle. Yksi lohdutuksen sana Pauli aukisti, tiedät sen. Mikä merkitys sillä on. Vaikka se on hiljainen ystävä, joka ei muuten ole äänessä, mutta tulee siihen rinnalle. Ei välttämättä itse huomaa keskustelussa, minkä lauseen meni sanomaan. Mutta veli ymmärtää, se tuli tuoraan taivaasta. Ja sisaret myöskin. Niin. Sitten sanotaan, kaikki on asettanut hänen jalkainsa alle Jumala. Antanut hänen kaiken pääksi seurakunnalle. Meillä on tämmöinen pää. Jeesus Kristus. Semmoinen päällikkö, joka pystyy johtamaan kansansa. Kunnia Jumalalle. Joka on hänen ruumiinsa, hänen täyteytensä, joka kaikki kaikissa täyttää. Me olemme hänen lihansa ja luitamme täällä. Täällä me olemme. Älä sano vastaan, minä olen huono tai kurja. Ja näin. Sano, minä olen sinua varten, Jeesus. Ja minä haluan olla siunattu ihminen. Minä haluan mikään lätäkkö, joka kerää vaan itsellensä siunauksia, vaan minä haluan olla se siunattu ihminen. Niin kuin Raamattu sanoi, että meidän maljamme on ylitse vuotavainen. Aamen, kunnia Jumala. Tavalla tai toisella. Herra, anna meille oikein intohimoa taivaasta, voimaa olla sellaisia ihmisiä. Se on syy, minkä takia minä teen tätä työtä. Että minä tulen siunatuksi tässä työssä, Jumala saa kunnia ja kirkkauden. Ja se menee minun vaivojeni ylitse, kaiken ylitse. Se Jumalan siunaus on se, joka rikkaaksi tekee. No niin, minä täällä huhdon kyllä vähän sille, että yrittäkää nyt sietää jollakin tavalla. Täällä on Herra läsnä. Jeesus on täällä. Pyhä Henki on täällä. Mitä sinä kaipaat häneltä? Annan hyvän neuvon nyt tänään sinulle. Sulla voi olla vaikeuksia, sairautta, paljon ongelmia. Mutta annan sulle kullan kalliin rukousneuvon. Josta kaikki varmasti aukeaa. Raamattu sen lupaa, Jeesuksen omat sanat, ja hän täyttää sen, niin kuin tänään on opetettu. Jos me teemme niin kuin Jumala on käskenyt, kuin Jeesus on käskenyt, niin seuraukset tulevat. Ja tämä neuvo on yksinkertainen, monasti toistettu, varmaan tältäkin paikalta. Jeesus sanoi näin.
etsikää ensin Jumalan valtakuntaa hänen vanhurskauttansa. Ensin numero uno, ensin tätä. Ja kaikki muu annetaan siinä ohessa, kuulkaa ystävät, amen. Etsi Jumalan valtakunta hänen vanhurskauttansa, Kristus elämää ja tuntemista. Niin sun elämässäsi alkaa tulemaan muutoksia. Koska se tarkoittaa sitä, niin kuin se meidän rukouksessa pyydetään, tulkoon sinun valtakuntasi. Ja kun Jumalan valtakunta tulee meidän sydämeemme, hän ratkaisee sinun elämäsi, Jeesus Kristus. No niin, kyllä mä nyt taidan tähän lopettaa. Mutta rukoillaan vielä. Tai olla Herran edessä. Olla hänen vaikutuksensa alla. Minäkin olen niin kuin pieni lapsi, avuton hänen edessänsä. Minä tunnen itse tällä hetkellä, että ei mun päässäni ole mitään ideoita Jumalalle. Minulla on vaan tarve hänestä. Koska Jeesuksessa on kaikki vastaukset minun ja sinun elämään. Ajattelepa häntä, Jeesustasi. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä. Tuossa ihmeellisessä nimessä saamme tänään olla tässä huoneessa. Ja olemme astumassa siinä mielessä, huoneen mielessä, uuteen. Amen. Mutta Herra, meillä on suurempi tarve, jonka tuomme sun eteesi. Minun sieluni janoaa Jumala. Minun sydämeni kaipaa Jeesusta. Sinä voit kaivata verenvoimaa. Ja sinä kaipaat veren voimaa siihen, minkä Pyhä Henki on sinulle ehkä painanut sieltä, nostanut esille, joka satuttaa virheet ja erheetkin. Siihen on lääke Jumalan valtakunnassa. Siihen on lääke Jumalan valtakunnassa sinulle. Ota vastaan se, kun minä sanon sinulle täältä. Ja se ei tämä vielä, niin tule sitten rukoiltavaksi tai ota uskon ystävää viereesi. Ja sano hänelle se asia. Yksin ei aina kykene ottamaan vastaan, mutta kun on toinen vierellä, joka vakuuttamalla vakuuttaa sinulle vapautta Kristuksessa. Mutta sanon nämä sanat sinulle ystäväni. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä kaikki sinun syntisi ovat tässä ja nyt anteeksi annetut vanhurskauteen rauhaa ja iloon asti sinun sydämessäsi. Todistakoon Pyhä Henki meille heikoille tämän todeksi, että sinä voit sanoa ja kokea, minä olen vapaa juuri nyt. Ja paholainen, joka on syyttänyt sinua, monella tapaa painanut alas sinun heikon ihmisyytesi, syntisyyden tähden, se lähtee kiusaamasta sinua Jeesuksen nimessä juuri nyt. Se, joka on estänyt sinua kiittämästä Jeesusta, se väistyy sinusta Jeesuksen nimessä. Ja sinä haluat kiittää ja palvoa ja ylistää Jeesusta. Kuule, hän on tänä iltana sinun ruumiisi parantajakin, amen. Hän on kaikkea sinulle, mitä sinä Jumalan hyvyydestä ja tahdosta kirkastaaksesi Jeesusta Kristusta tarvitset, halleluja. Hän on täällä, minä uskon, täällä tapahtuu asioita, amen, tänä iltana, amen, kunnia Jumalalle. Jumala haluaa ikään kuin avata ja sanoa, tätä on teidän edessänne, rakkaat minun lapseni. Ja Jeesus tekee sun henkesi palavaksi, ne rakkautensa tekee sinun palavaksi. Hän täyttää sun henkesi ja hän ottaa sinun sielun elämäsi, tiedätkö, sen levottoman ihmisen, sun ajatusmaailmasi. Amen.
Hän sanoi, että minä haluan sinun kanssasi, aamen, aamen, olla. Ja sinä saat minun henkeni kanssa kuolettaa itsessäsi kaiken pahan. Minä tulen, minä teen sen sinussa, olen sinun kanssasi. Anna henkeni voitelun sinulle, kunnia Jumalalle. Hän on tässä huoneessa, Jeesus Kristus, ja kunnia hänelle, yksin hänelle ja vain hänelle. Ja nyt me kiitetään tässä Jeesusta. Amen. Jos Jumala antaa sinun kauttasi jonkun sanomankin, niin me kaipaamme profetoimista. Me kaipaamme ilmestyksiä, elävä Jumala, sinun maailmasta, että tietäisimme, mitä sinä haluat meidän tekevän. Ja voisimme tulla lohdutuksi ja lohduttaa toinen toisiamme. Me kaipaamme, että lasket meidän kädemme, Herra, sellaisen rakkauden virran, että kun me laskemme sairaan päälle, hän tulee terveeksi, Jeesus. Amen. On paljon asioita. Me haluamme tiedon ja viisauden sanoja Jumalalta, kun itse emme tiedä, miten pitäisi toimia. Jumala, anna meille, Jeesus. Me tarvitaan näitä. Meillä on tarve, elävä Jumala, tänä iltana. Amen. Meillä on tarve voimallisista teoista. Amen. Että halvattu ja rampakin voi parantua ja riivaajat lähtevät, aamen. Että paholainen ei saa seurakunnassa mitään tilaa, aamen. Kunnia Jumalalle. Me tarvitsemme uskon lahjaa, aamen. Joka oikein synnyttää uskoa seurakunnassa, aamen. Te tiedätte joskus, kun uskon hengessä joku puhuu tai sanoo, aamen. Syntyy uskoa, kerta kaikkiaan tunnet itsekin, että nyt lähdettiin, aamen, kadulle. Kiitos Jumalalle. Muun muassa henkien tuntemisen. Meille ei kelpaa mikään muu kuin pyhä henki. Meille ei kelpaa mikään muu kuin Jeesus Kristus. Meille ei kelpaa mikään muu kuin Jumalan sana. Amen. Halleluja. Ja helluntai on valmiina. Jumala on valmiina.